Tervetuloa Lumin Go-nurkkaan. Minä olen Lumi, amatööri 2Q, ja tänään käsittelemme 9 tasoituskiven peliä. Taavi vastaan Tuomo. Tuttavallisemmin puhutaan apupelistä. Tuomo 1Q aloittaa lähestymällä nurkkaa. Mustalla on valita useista vahvoista lähestymisistä Asta E:hen. Itse kuitenkin suosittelen rauhallista perääntymistä F. Jos valkea laajentaa, niin musta voi potkaista ja keskittyä oikeaan alanurkkaan. Taavi 10Q valitsee vahvimman potkaisun. A olisi tässä kohtaa mustan tavallinen vastaus, mutta B on myös ok tilanteen yksinkertaistamiseksi. Johdonmukainen painostus tapahtuisi pelaamalla A tai B, mutta C on myös ihan hyvä vaihtoehto apupelissä. Tuomo lähestyy Taavin nurkkaa ja hyökkää mustan yksinäisen kiven kimppuun. Tässä A olisi tesuji mustan kivien erottamiseksi. Eli valkea uhraa yhden kiven ja saa mustan kivet kellumaan. Valkea ryömii ja nyt mustan olisi hyvä kytkeä A. Ja valkea saadaan erotettua, jonka jälkeen valkea joutuu sitten elämään molemmilla puolilla. Ja musta saa pidettyä hyvin nurkan. Tässä kohtaa valkealla on tesuji, jolla saa sentessä vielä tähän tiikerinkidan, mutta sen jälkeen täytyy kuitenkin juosta vielä kohti keskustaa. Tässä kohtaa, kun valkea puskee perästä, mustan olisi syytä palata A tai B. Tämä hyppy jättää tuon kiilaavan siirron piikiksi lihaan loppupeliksi. Valkean olisi myös ollut hyvä palata se kiilaava siirto, mutta toisaalta apupelissä on pakko aiheuttaa vähän komplikaatioita, joten invaasio on sinänsä perusteltu. Jos musta nyt puolustaisi täällä näitä yksinäisiä kiviä ja samalla hyökkäisi valkean kivien kimppuun, niin valkea todennäköisesti ottaa nurkan ja musta saa hyökkäyksen valkean toista ryhmää vastaan. Eli musta uhraa tämän nurkan ja saa täältä koko laidan nurkan ja sekä vaikutusvaltaa keskustaan. Tämä on hyvä tulos musta. Itse pelissä musta kuitenkin valitsee nurkan. Valkea pystyy kytkemään. Ja tässä kohtaa musta yleensä pelaa A tai B. A olisi parempi vaihtoehto, jonka seurauksena musta saa vaihdettua tämän nurkan tähän laitaan. Itse pelissä musta saa pidettyä nurkan, mutta valkea saa kuitenkin ihan hyvän ryhmän tähän. Tässä kohtaa, jos valkea palaisi tuon kiilaavan siirron A, niin se olisi senteä ja valkea pääsee juoksemaan tänne keskustaan. Musta joutuu vielä huolehtimaan tästä leikkauskohdasta, joten valkealla on hyvin aikaa juosta. Ja tässä vastaavasti mustan olisi hyvä palata tuo A, koska se on senteä, valkea joutuu puolustamaan omia kiviään ja sen jälkeen jatkamaan, kuten pelissä. Musta kurkistaa, valkea kytkee, musta juoksee. Ja
valkea hakee vähän silmämuotoa reunalta. Valkea kiilaa. Musta blokkaa. Valkea ataroi. Musta kytkii. Tässä kohtaa valkean olisi edelleen huolehdittava 3 kivestä. Tämä nousu tässä, tai kurkistus, on senteä, ja tämä tulos on pikkasen parempi valkealla. Itse pelissä valkea uhkaa täällä tätä laitaa, mikä on sinänsä ihan hyvä idea, mutta jos musta ottaa täältä ensin sentessä hyvän muodon ja vie sitten silmät tältä valkean ryhmältä, niin sillä ei ole oikeastaan väliä, että valkea pääsee tänne reunalle, koska nyt valkean ryhmä on heikko ja musta voi sitten painostaa joka suunnasta. Eli täällä ei ole silmää ja tuo on valesilmä. Mutta itse pelissä musta kuitenkin blokkaa. Täällä tää A:n kiilaus tai nousu on edelleen tuplaa senteä, mutta valkea jatkaa ylipeliään. Sitten kysytään täältä oikeasta nurkasta vielä. Yleensä musta vastaa A tai B, mutta tässä pelissä Taavi valitsee pelata hyvin solidisti. Se on kuitenkin hieman voimaton tätä valkean invaasiota vastaan. Nyt valkea voisi leikata A:ssa ja uhrata tämän saadun nurkan. Ja tämän sekvenssin seurauksena valkea saa hyvän hyökkäyksen näitä kiviä vastaan uhraamalla nämä kivet täältä. Itse pelissä valkea kuitenkin puolustaa ja kytkee solidisti. Musta kytkee omat kivensä. Ja nyt valkean olisi taas hyvä korjata muotoaan pelaamalla A. Jonka jälkeen musta toki saa kutiteltua tätä nurkkaa, mutta valkealla on täällä toisessa nurkassa paljon ajia lähtien pisteestä A. Se voisi jopa pelata tämän viitossiirron sijaan. Mutta itse pelissä valkea hyppää ja musta ryhtyy aggressiiviseksi. Nyt valkean olisi kytkettävä nämä kivet. Tämä B-siirto oli ylipeliä. Samoin tässä kohtaa mustan olisi leikattava valkean kivet. Tämä tiikerinkita B-siirto on selvää ylipeliä. Ja valkea jatkaa. Kytkeminen olisi oikein. Musta jatkaa. Kytkeminen on edelleen oikein. Ja musta blokkaa, mikä on pientä verrattuna siihen, että saisi pidettyä koko nurkan. Tämä on myös ylipeliä valkealta, mutta toisaalta apupelissä perusteltua. Tämä tuplasente täällä on edelleen laudalla, mutta lokaalisti musta voisi keskittyä tuohon B-siirtoon. Itse pelissä musta pelaa hieman passiivisesti, jättäen tilaa tällä kivellä. Ja leikkaa vasta nyt. Jonka jälkeen valkea pakottaa. Ja saa täältä hyvin muotoa nurkkaan. Nyt mustan olisi pelattava A. Tämä B-siirto johtaa mustan täydelliseen romahtamiseen. Tässä kohtaa valkealle ei ole aikaa kytkeä B:tä, vaan nyt pitää ottaa täältä nurkasta vapauksia pois. Tässä kohtaa musta pelaa sisälle. Valkean on kytkettävä jotenkin, tai pidettävä silmä vastaan ei silmätilanne.
Ja toivottava tosiaan, että musta pelaa tältä puolelta, mikä on väärin. Jos musta pelaa tältä puolelta, niin valkea joutuu suojaamaan nurkan tai aloittamaan sen sieltä puolelta. Ja tämä on atari, valkea kytkee. Musta ehtii laskeutua ja voittaa semeain. Valkea toki saa nurkan, mutta musta on edelleen vahvoilla pangittuaan useita kiviä kerralla. Valitettavasti itse pelissä musta aloittaa semään väärästä suunnasta ja valkea ehtii korjaamaan kaiken ja saa sitten lopulta koko nurkan ja laidan. Tässä kohtaa tekoilun arvion mukaan musta johtaa edelleen 50 pisteellä ja nyt hyvä jatko olisi tuolla A:n suunnalla. Musta vie silmät. Ja sen jälkeen tekee vahvuutta tänne nurkan suuntaan. Valkea pääsee vielä tekemään invaasion nurkkaan, mutta mustalla on hyvin vahvuutta sitä vastaan. Itse pelissä musta kuitenkin kiilaa. Valkea ataroi, musta kytkee ja nyt valkean olisi hoidettava tämä leikkauskohta tästä ensin pelaamalla A, jonka jälkeen musta toki saa hieman pyöritettyä täältä itselleen pisteitä sentessä, mutta joutuu sen jälkeen kytkemään tämän kurkistuksen ja valkealla on aikaa korjata tämä leikkauskohta täältä ulkopuolelta myös. Itse pelissä valkea kytkee ja nyt leikkaus toimisi mustalle. Jos valkea lähtee siihen mukaan, niin näemme tässä, että valkean ryhmä on leikkaantunut irti ja se on mustan vahvuuden ympäröimänä täällä täysin toivottomassa tilanteessa. Josta johtuen, jos musta tosiaan leikkaa, niin valkea joutuu täällä kurkistamaan ja sen jälkeen huolehtimaan näistä kivistä, jonka jälkeen mustalle jää hyvin aikaa kutitella vielä nurkkaa. Mutta itse pelissä musta laskeutuu heti. Ja valkealla olisi nyt aikaa korjata täällä olevat ongelmat, mutta pieni ylipeli on vielä paikallaan. Musta johtaa 45 pisteellä tekoilun arvion mukaan. Ja tässä kohtaa sitten valkea on kirjannut eron jo alle 40, joten nyt viimeistään olisi aika korjata muoto ja kävellä tämä peli kotiin. Testasin Katakon kanssa, että mitä käy, jos tasoero on about se, mitä pelaajilla oli. Niin valkea pelaa sen tuplasenteen, musta on pakko kytkeä. Valkea korjaa muotoa. Musta pelaa nyt passiivisesti. Näin vahvaa pelaajaa vastaan ei hirveästi haluaisi tapella. Ja tässä kaikki mustan siirrot ovat ihan järkeviä, mutta pikkasen hitaita ja passiivisia. Ja kun valkea ei tee käytännössä virheitä lainkaan, niin pisteero kapenee ja kapenee jatkuvasti. Kunnes pääsemme siihen tilanteeseen, että valkea on saanut riittävästi. Ja nyt tekoilun arvion mukaan pisteero on kiritty täysin kiinni. Eli tässä kohtaa, jos tasaväkiset pelaajat pelaisivat, niin saataisiin todennäköisesti tasapeli tai ainakin voittaja on vielä tuntematon. Mutta näin apupelissä niin valkea voittaa varmasti. Itse pelissä kuitenkin Tuomo päättää jatkaa ylipeliä. Tässä kohtaa mustan pitäisi edelleen pelata täällä A:n suunnassa. Valkean ryhmä on heikko. Ja lokaalistikin D tai C olisi parempi vaihtoehto. Jos musta ottaa siellä silmät pois, niin valkea joutuu yrittää kytkeä. Ja
musta sen jälkeen voi keskittyä näiden kivien tappamiseen täällä. Valkea saa 3 merkityt kivet kompensaatioksi siitä, mutta musta on tähän vaihtoon ihan tyytyväinen, vaikka valkealla onkin täällä vielä paljon ajia, jonka avulla saa joko ulkopuolen tai jopa tuon nurkan. Mutta itse pelissä musta pelaa päälle ja valkea pelaa hanen. Ja lokaalisti mustan oikea siirto olisi A. Eli tämä leikkaus. Valkea saa ponnukin, mutta musta saa pitää koko nurkkansa. Ja valkea joutuu vielä korjaamaan muotoaan täällä. Itse pelissä valkea saa leikattua mustan ryhmät erilleen. Ja tässä kohtaa sitten musta pelaa vielä hieman passiivisesti, jättää hiekkauksia tänne nurkkaan. Valkean olisi tässä kohtaa ehdottomasti pelattava tämä varmistus A. Mutta hän päättää mennä sen sijaan tänne nurkkaan. Ja nyt mustalla tarjoutuu se mahdollisuus vakavaan hyökkäyksen näitä kiviä vastaan. Valkea ottaa nurkan. Musta vie silmätilaa. Valkea yrittää kytkeä, mutta se ei toimi. Musta saa leikattua kaiken hyvin irti. Valkea joutuu korjaamaan muotoaan. Musta menettää kyllä koko nurkan, mutta tämä kompensaatio on enemmän kuin riittävää. Itse pelissä musta kytkee, valkea kytkee. Ja tässä kohtaa mustan olisi parempi aloittaa taistelu näiden ryhmien välillä. Eli tässä kohtaa valkean ryhmä on tikapuissa ja tämä leikkauskohta tarjoaa hyvän jatkon mustalle ottaa koko keskusta. Missäs mennään tuolla? Mutta itse pelissä musta päättää kyllä uhata tätä kaikkea, mutta nyt sitten valkea ahnettiin pelaamalla tuon B-siirron sen sijaan, että leikkaisi tässä Ja nyt optimistrategia on se, että annetaan mustalle tämä nurkka takaisin, kytketään täältä ja korjataan tämä muoto täältä, jonka jälkeen nämä raskaat kivet ovat ihan hyvässä jamassa. Mutta itse pelissä musta aloittaa koon täällä nurkassa, mikä on valkealle aika huono juttu, koska nämä 3 merkityt kivet on erittäin raskaat ja se tappelu ei suosi valkeaa millään tavoin. Musta saa koon ja täällä mustalla riittää kouhkia todella hyvin, mutta valitettavasti itse pelissä musta pelaa kouhaan, joka ei tee yhtään mitään ja valkea pääsee kuin koira veräjästä. Musta yrittää vielä jotain, mutta sen jälkeen olisi hyvä jatkaa tänne B:n suunnalle. Jonkinlaisen koon täältä ehkä vielä saa pelaamalla A, mutta tämä ulkopuolinen aji on tärkeämpää ja tuo leikkauskohtakin toimii edelleen mustalle. Eli jos musta nyt palaisi täällä silmät vievan siirron ja leikkaa, niin valkea todennäköisesti keskittyy pitämään sen mitä pystyy ja tekemään niitä silmiä, jonka jälkeen musta saa sitten tämän leikkauksen ansiosta koko keskustan.
Esimerkiksi tämmöisellä sekvenssillä. Musta saa vielä kytkettyä nämä kivet pelaamalla tämän kosumen. Tää on vielä pelattavissa mustalle, vaikka valkea saisikin täältä nurkista sitten paljon pisteitä. Mutta takaisin itse peliin. Musta yrittää ottaa keskustelua ilman minkälaisia valmisteluita, jonka jälkeen valkea hyökkää sinne, vaikka ehkä tuon leikkauskohdan korjaaminen olisi tärkeämpää. Mustallekin oikea suunta on edelleen tuolla näiden heikkojen kivien muodon korjaaminen samalla kun hyökätään valkean heikon ryhmän kippuun täällä. Leikkauskautta toimii, mutta valkea ylipelaa. Ja toisaalta musta reagoi valkean siirtoihin aivan kuin tämä ryhmä olisi kytketty. Tässä kohtaa valkean jatko on sinänsä väärin, mutta toisaalta valkea johtaa jo tekoälyn evaluaatiossa, joten eiköhän tämä peli ole Taavin osalta jo täysin taputeltu. Edelleen valkean pitäisi korjata muotoa, mutta sinänsä sillä ei ole väliä, koska valkea voittaa joka tapauksessa. Edelleen mustan olisi hyvä täällä hyökätä. Ja tässä kohtaa, kun valkea pelaa pikkasen passiivisesti, niin pelaamalla tämän silmät pois silmiä vievän tai uhkaavan siirron, niin tästä saadaan vielä peli aikaiseksi. Valkea joutuu kytkemään, musta saa leikattua keskustan. Ja täällä on hyvin pisteitä vielä mustalle, ehkä muutamia pisteitä tuolla, ja valkealla on sitten kuitenkin kaikki nurkat, ehkä tuota nurkkaa ole lukuun ottamatta, mutta valkea johtaa piirun verran. Mutta toisaalta, jos pelaat olisivat tasaväkisiä, niin tätä voisi vielä pelata ja voittaa ei ole ihan selkeä. Mutta itse pelissä musta puolustaa, valkea puolustaa nurkkaansa. Ja valkea tuhoaa kaiken alueen, mitä musta on täällä tekemässä, olettaen, että tämä leikkauskohta ei koskaan aktivoidu. Tämänkin siirto olisi ollut parempi tuossa G15. Mustan olisi nyt ehdottomasti leikattava, jonka jälkeen musta saa lohdutuspalkinnoksi tämän keskustan. Se ei riitä voittoa, mutta olisi kuitenkin ihan kiva tässä kohtaa peliä. Mutta itse pelissä valkea korjaa vihdoin sen leikkauksen. Musta saa jotain, ja valkea nyt pelaa hieman epätarkasti. A on tässä kohtaa tärkeämpi, mutta eipä tässä enää voittajat ole vaihtumaan. Tässä kohtaa mustan olisi otettava tuo piste A. Kuten samoin valkean olisi hyvä kytkeä tuolta tämä heikko ryhmä tänne vahvaan nurkkaan pelaamalla tämä A. Ja edelleen pelaajat tekevät pikkuvirheitä jatkuvasti, mutta ei se voittajaan tulisi vaikuttamaan. Tässä kohtaa tämä tuplaatari A ei täysin toimi valkealle, mutta se johtaa molemminpuoliseen vahinkoon, joten se on kuitenkin valkealle sitten parempi. Eli musta saa vielä pidettyä kyllä yhteyden näihin kiviin, mutta valkea saa tehtyä sen kiusauksen sentessä, joten tää on ihan hyvä tulos vielä valkealle. Parempi kuin pelissä.
Valkea kuitenkin kytkee täältä, jättäen tuon leikkauksen tai kytkemisen mustana huoleksi. Ja täällä saisi sentessä pikkasen pisteitä ennen kuin joutuu sitten kytkeä täältä B10 kohdalta. Itse pelissä musta kuitenkin kytkee heti, mikä on hyvin luonnollista ihmiselle. Pelataan lokaalisti. Valkea pääsee ottamaan ison pisteen, kytkemään ryhmänsä. Ja musta saa jonkin verran vielä sitten pisteitä. Mutta tässä kohtaa peli on täysin taputeltu, ei ole enää mitään mahdollisuuksia. Musta kuitenkin löytää ihan kivan loppupelitasujin. Jos valkea kytkee, niin musta saa kaiken. Joten valkea joutuu kytkemään tuolta puolelta ja musta saa pari pistettä. Loppupelissä ei tapahdu mitään sen kummempaa. Ihan normaalia puskemista ja tykkimistä. Tässä kohtaa mustan ei tarvitse varmistaa tuolta B:n kohdalta. Aasta saisi vielä enemmän pisteitä. Ja tässä kohtaa tämä kytkeminen täältä on täysin tarpeetonta, että muualla on pisteitä vielä reilusti tarjolla, jos haluaa sitä tulosta pikkasen kaventaa. Mutta mitään sen kummempaa pelissä ei enää tapahdu. Valkea voittaa 56 pisteellä. Kiitos teille kaikille katsomisesta. Muista tykätä, jos tykkäsit. Tilaa kanava, jos suomenkielinen K-sisältö kiinnostaa. Moi moi!